Sateiden jonoja Suomeen, eli sää pysyy sitten varsinkin pohjoissa epävakaisena ja varsin lämmin tuo virtaus etelästä on ollut, vieläkin lämpötilat laajalti yli 15 asteessa ja tuuli pitää nuo yön kylmyydet poissa niin, että aamullakin lämpötilat ovat suurimmassa osassa maata yli 10 asteessa. Jatkuvat sateet ovat tuossa vaiheessa menossa itärajalta Venäjän puolelle ja jälkipuolella on varsin aurinkoista. Ohops. No, sinne hävisi, mutta katsotaan, että saammeko tämän uudestaan tähän näkyville tämän esityksen. Taitaa mennä ihan sanalliselle puolelle tämä esitys. Eli joka